Alexander Stubb, hieno mies, antoi päivänä muutamalla haastattelun yhdysvaltalaiselle CNBC-televisiokanavalle. Älkää huolestuko, maabrändille ei tapahtunut pahoja, koska oikeastaan ketään ei juuri kiinnosta, mitä me täällä Suomessa tehdään. Suomi on pieni maa Euroopan laidalla ja me voidaan täällä sienistää oikeastaan niin paljon kuin meitä huvittaa. Se ei juuri yhdysvaltalaisia hetkauta. Alexander Stubb esitti kuitenkin mielenkiintoisen teorian siitä, mikä Suomen on tähän kurimukseen ajettu. Ensimmäisenä Alexander Stubb väitti, että iPad on tuhannut suomalaisen paperiteollisuuden. Mielenkiintoinen väite, koska suomalaisen paperiteollisuuden on kyllä ihan tilastojen valossa tuhonnut suomalainen paperiteollisuus itse. Katsotaan kuvaa. Tässä näkyy suomalaisen paperiteollisuuden kehitysindikaattoreita muutamien kymmenien vuosien ajalta. Kuten huomataan, paperiteollisuuden alamäki ja alennustila on jatkunut jo useamman 10 vuotta. Ensimmäinen iPad julkaistiin kuitenkin vasta 2010. Ja kun katsotte kuvaa ja huomaatte, että 2010 oltiin tultu jo 45 asteen persmäkeä kohta 10 vuotta. No entäpä sitten Stubbin toinen pointti? Näitähän on yleensä 3. Toinen näistä oli, että iPhone on tuhannut Nokian. No näin voi tietysti olla, mutta sikäli kun Alexander Stubb kuitenkin kuuluu markkinoihin uskovaan kokoomuspuolueeseen, lienee paikallaan kysyä, että eikö markkinoiden pitäisikin toimia näin? Eikö ole aivan luontevaa, että parempi tavara syrjäyttää huonomman? Voin kuvitella, miten tästä on syntynyt nimenomaan yhdysvaltalaisessa mediassa hieman hämmästelyä ja kummastelua, koska tapana siellä päin ei ole kuitenkaan pääministeritasolla ruikuttaa. No, tämähän nyt ei ole tietenkään Stubbin syy itsessään. Sedät on tämmöisiä. Muutama viikko sitten sedät julkaisivat kasvun manifestin, jossa, todettiin edelleen, että suomalainen teollisuus on huonoa, se ei kiinnosta ketään ja se myy huonosti. Ja ratkaisuksi esitettiin se, että jos me alentaisimme veroja, alentaisimme työvoimakustannuksia ja ehkä vähän heikentäisimme AY-liikettä ja saisimme lisää halpaa energiaa, niin voi olla tilanne ihmeellisesti paranisi. On tietysti vähän vaikea kuvitella, että jos ongelmana on se, että suomalaisessa tavaraa ei kukaan halua ostaa, niin millä tavalla tilanne paranee sitten sillä, että sitä myydään vielä vähän halvemmalla. No, sedät pysyy tietysti muutamia vuosia enemmän vallankahvassa, mutta ei se kestävää bisnestä ole. Mielenkiintoinen asia tuli kuitenkin haastattelun loppupuolella, jossa Stubb totesi, että talouskasvu lähtee vain yrityksistä, ei julkiselta sektorilta. No, väitähän on tietysti sinällään mieletön, jos sitä alkaa miettimään hetken aikaa, koska talouskasvu, niin hankala ilmiö ja vähän tunnettu kuin se onkin, perustuu kysyntään. Joku haluaa ostaa tavaraa, jota jollain on myydä. Tällä tavalla saadaan syöksykierre oikenemaan, tällä tavalla päästään uudestaan raiteille. Ja on jotenkin käsittämätöntä miettiä, että millä ihmeen tavalla yksityiset yritykset voisivat aiheuttaa lisää kysyntää. No ei tietenkään. Kyllähän sitä nyt voidaan tehdä niin kuin vaikka minkälaisia vimpaimia, minkälaisia pädejä, minkälaisia innovaatioita, mutta jos niitä ei kukaan halua ostaa, niin ei se kysyntä siitä mihinkään lähde. Aina välillä tekee mieli ajatella, että minkälaisella kapasiteetilla tätäkin maata oikeastaan johdetaan.